Ja arvoisa yleisö, noustapas ylös ja lyödään käsiä yhteen ja pannaan kaulahuivit, jos on mukana, ylös, sillä tänä päivänä. Jan Kullo Korpi päävalmentajana. Samalla tuli on merkitty omiin. Maakatsomosta, jos janottaa, niin vasemmalle kädelle, ja jos närättää, niin oikealle kädelle. Olkaa hyvä ja käyttäkää talon antimia hyväksenne. Ei kuulosta yhtään niin kuulosta.
tehdään. Tuomari Jani Laaksonen puoltaa peli päättyneeksi. Se on päättynyt vierailija Ilveksen voittoon. Lukemin 2-1. Monikovaa se on ollut merkeissä kello 16. Ja sitten sunnuntaina pressujen koitus GPK:ta vastaan kello 18.30. Ja Ilvekselle sekä Ilveksen kannattajille toivotamme oikein turvallista kotimatkaa.